3D-Vian perustoiminnallisuuksia. 3D-Via Composerin voidaan tuoda 3D-malleja useissa eri natiivi CAD- tai neutraaliformateissa sekä myös yhdistää tuotuja malleja. Esillä oleva malli on tehty SolidWorksilla ja avattu 3D-Via Composeriin. Composerilla on tehty jotain kuvantoja, jotka näkyvät ruudun vasemmassa laidassa. Käydään vaihdetaan läpi joitakin perustoiminnallisuuksia. Muutetaan renderointiasetusta. Siirretään haluttuja osia uuteen sijaintiin ja puretaan valitut osat automaattisesti. Seuraavaksi lisätään viitenuoli kuvaamaan laitteen suppurkamista puhdistusta varten. Siirretään hivenen lisättyä nuolta ja muutetaan sen näkyväisyyttä grafiikassa. Tämän jälkeen päivitetään olemassa oleva kuvanto mahdollisia myöhemmin tehtäviä muutoksia varten. Valittu kuvanto tai vaihtoehtoisesti kaikki kuvannot voidaan tallentaa useaan eri pikseli- tai vektorigrafiikkaformaatteihin. Seuraavaksi tarkistellaan Composerin videointiominaisuuksia. Video voidaan tuottaa tehdystä kuvannoista yksinkertaisesti raahaamalla niitä ruudun alaosassa näkyvälle aikajanalle. Tai vaihtoehtoisesti animaatio voidaan luoda vaihe vaiheelta muokkaamalla esimerkiksi osien, taustojen, valojen ja kameran ominaisuuksia.